match. Robert Downer. No niin, ja näin lähtee karsinan ensimmäinen kerroksen toinen ottelu liikenteeseen. Egypt. Downer to serve. Lavol. Punaisessa paidassa Englannin Robert Downer syöttää ja vastaanottaa valkoisessa paidassa Egyptin Mohamed Zayed. Selostajana Mikkelin Squashista Markku Olkkonen ja ottelussa tuomarina toimii Mikkelin Squashin Erno Teitti. Tervetuloa mukaan. Päivän ensimmäisessä ottelussa Mohamed Aboulkar Egyptistä lunasti paikkansa jo tuonne huomiseen Stella toiseen kerrokseen tukistamalla Englannin Michael Harrisin suoraan 3-0. Ja tästä ottelusta leivotaan Aboulkarille vastustaja huomiseksi. Ja Zahedilta loistava rystystoppari. Ball was good. Minusta myös pallo oli aivan oikein siinä. Ball was good. Downerin mielestä pallo hipaisi peltiä, mutta pallo Zahedille aivan oikein. Down. Sieltä Zahedilta helppo two. Virhe, pallo peltiin. Tässä ottelussa hieman vähemmän alkutunnustelua kuin tuossa päin ensimmäisessä ottelussa. Pelaajat luottavat omiin lyönteihinsä heti ottelun alusta alkaen ja täysi tykitys päällä. Yes, let one, two. Valkopaitainen Zahedhan oli myös viime vuonna Safkor Finnish Open 2012 turnauksessa mukana. Tuolla ei menestystä juurikaan tullut, mutta tänä vuonna uusi yritys ja sieltä loistava crossi. Pallo aivan tuonne nikkiin ja pieni virhepompun kautta Downerilla ei mitään asiaa tuohon palloon. Yes, let 3-1. Siinä let pallo. Pallo tuli yllättäen tuolta nurkasta kohti pelaajaa ja siinä oli pieni mahdollisuus, että Zahedin mailla osuu Downeriin ja down. Pallo pelataan uudestaan LED-pyynnöllä. 4-1. Ja tuossa Downerin lyönti aivan pelikeskukseen ja Zahedilla helppo työ siirtää. Pieni stoppari tuonne kämmenen kulmaan. Tänään myös suomalaisia tulessa. Seuraava ottelu vielä ulkomaisvoimin, mutta kello 16.45 right Jaakko Vahamaa kohtaa Itävallan Aquil Rehmanin. Kello 17.30 Tatu Knutila saa vastaansa Tanskan Rasmus Nielsenin. Ja kello 18.15 Christian Rautiainen kohtaa Englannin Nathan Lakein. Päivän päättää kello 19.45 ottelu Matias Tuomi vastaa Evan Williams. Ja toivottavasti näistä pareista saamme sitten suomalaisen edustuksen myös tuonne karsinan toiselle kierrokselle. 6-1. Loistava pudotus Zahedilta Downerilta, joka on kuitenkin palautettua. Fyysisiä palloja. Molemmat onnistuvat peruslyönneissään verrattuna hyvin ja pallo joudutaan hakemaan kaukaa tuolta etunurkasta. Yes, sekä 6-1. Painavat linjat taas tuolta takaa kulmasta. Tämä ottelu viisieräiseksi venyy, niin varmasti tuntuu jaloissa tämä vauhti.
Hand out, 2-6. Hand out, 7-2. 7-2 jo Zahedille. Yes, let. 7-2. Pallo tuosta. Tuossa Zahed viivytti omaa lyöntiä tahallaan, eli normaalisti squashissa kannattaa lyödä mahdollisimman nopeasti pallo, jotta vastustajan aika minimoituu, mutta tuossa 8-2. Pallo tuli molempia pelaajia kohti ja Zahed viivyttämällä ja liikkumalla taaksepäin sai tuota metrimääräistä eroa kohti kulmaa downerin verrattuna tehtyä ja laittamalla pallon tuonne takakulmaan, niin downerilla oli pitempi matka tuo pallo hakea. Kaikenlaisia taktiikoita ottelun kuluessakin vaihdellaan ja tuommoisia pieniä kikkoja ja taktisia liikkumisia kannattaa käyttää. Aivan liimattuna seinään on Downerin palautus ja Zahed ei tuohon pääse. 4-8. 4-8. Yhdellä lyönnillä ei useastikaan squash-ottelussa palloa voiteta, vaan lyöntisarja pyritään tekemään, stroke että vastustajan Mr. Downer, 5-8. Aika minimoituu muutaman pallon ajan ja tuolloin kiireessä suoritettuun lyöntiin saadaan, ja kun saadaan vastustaja kiireeseen, niin tuolloin voittavan lyönnin mahdollisuus kasvaa. Hand out, 9-5. 9-5. 9-5. Ja aivan loistava kämmen tipotut Zahedilta. Ja taitaa saada tuolla erää pallon itselleen. Pallo ei pompannut juuri ollenkaan tuolta kämmenen tuukulmasta ja sieltä piste. Stroke to Mr. Muhammad. Ja tuolta game rangaistuspiste. To Mr. Muhammad, 11-5. Zahedille. Ensimmäinen erä siis Muhammad Zahed, 11-5. Okay, second game. Mr. Muhammad leads one game to love. Love all. No niin, jatkuun toiseen erään. Zahed Muhammad 1-0 ja nytten 0-0.
helposti saa ranteella Zahid Mohamed löytää tuon pallon ja siitä on suuri etu silloin kun viipytetään etukentälle ja rannelyönnä nopeasti taakse tai toisinpäin, niin vastustaja harhautuu ja tuo reagointi seuraavan pallon lyöntipaikkaan viivästyy olennaisesti ja Zahid saa tuolla tavoin omalla taitavuudellaan monta lisäpistettä ottelussa. Nudap. Ja sieltä Erno Teitti tuomitsee tuon tilanteen vanhaksi, eli Zahid Mohamedin loistava smash tuonne kämmen etukulmaan ja fyysisiä palloja molempiin suuntiin. Yes, let. Tuossa Zahid Mohamed saa loistavalla takakentän suuntautuneella stopparilla jo downerin kiireeseen, mutta Rilla. Sitten let hieman pelastaa downerin tuossa, eli Zahidin seuraava lyönti ei niin onnistunut, tämä puolestaan onnistuu ja lähes suora piste yhdellä lyönnillä Zahidille. Aivan loistava ranne tällä Zahidilla. Downer on koko ajan jäljessä. Ja pienellä liikkeellä pystyy harhauttamaan monta metriä downerin väärään kulmaan. 5-0, sanoo Erno Teitti. Taas mennään. Ja taas aivan uskomaton stoppari. Jää toi nikki niin, että pallo ei pomppaa juuri ollenkaan ja downerille lähes mahdoton palautettava. Down. 7-0. Ja sieltä downerille helppo virhe, rupeaa vähän manaamaan jo itselleen. Erä rupeaa karkaamaan, 7 pisteen ero jo. Hieman helppoa ratkaisua koitti tuolta yhdellä lyönnillä. Ja sieltä aivan loistava downerille. Kaventaa tilanteeksi 1-7, mutta vielä on pitkä matka erävoittoon. Out. Hand out. 8-1. Varma on tuo Zahidin stoppari. Siellä marginaali on vain muutama milli, mutta virheitä ei tule, kun pallo osuisi peltiin ja pisteitä ropisee omaan pussiin. Voisi melkein nyt jo sanoa, että tässä valkopaitainen Zahid on yes, let 8-1. Right side. Näiden karsintojen jälkeen myös pääsarjassa. Huomenna kuitenkin olisi voitettava vielä Mohamed Aboubakar, mikä on karsinan ykkös sijoitettu, mutta pelataan tietenkin tämä ottelu ensin pois, mutta vakuuttavaa näytöstä Zahidilta. Ten, one, game ball. 10-1. Kuitenkin se mahdollisuus, että downer ei vaan pysty pitämään niin kovaa tempoa, jolloin Zahidilla on mahdollisuuksia noita komeita lyöntejä lyödä enemmän kuin kovempi tempoista pelaajaa
kuten Olli Tuomista vastaan. Down. Mutta katsotaan, kuinka käy. Nytten toinen erä Tidelle 11-1. Third game, Mr. Muhammad leads 2 games to love, serves. Ja pelaajat eivät tuota taukoaan käyttäneet edes kokonaan. Tiden ei varmasti tarvitse käyttää taukoa, koska niin ylivoimaisesti vei tuon pelin. Ja Downer on joko hyvässä kunnossa itsekin tai yrittää näyttää Zahedille, että ei tunnu missään. Täältä tullaan vielä. One love. Rupeaa näköjään tuntumaan jo Downerilla tuo Zahedin tarkka lyöntivalikoima. Downerin lyönti oli myös loistava, mutta Zahed pistää vielä paremman tuonne vastastoppariksi, joka jää nikkiin ja varmasti syö miestä. Downer itse pelaa myös hyvin, mutta Zahed pelaa vielä paremmin. 2 love. Right side. 2-0 ja Zahed syöttää. Down. 3 love. 3-0. Nyt Downer sai Zahedin järkytettyä tuosta pelikeskuksesta, vie palloa, mutta Zahed ottaa itsensä pelin mukaan tuollaisella loblyönnillä, eli etukentältä hidaskaarinen pallo tuonne takalasiin ja tuo kestää 2 sekuntia pitempään laskeutua vastustajan ulottuville ja tuo 2 sekuntia on käytettävissä temmon poistoon ja itse on mahdollisuus siirtyä tuohon T-pisteeseen ja seuraava pallo päästään ottamaan vastaan jälleen tasatemmosta ja ilman kiirettä. Erittäin järkevä lyönti oli Zahedilta, kun Downer pääsi hieman painamaan. Down 2-4. 2-4. Down 3-4. 3-4. Nyt olisi Downerilla viimeistään iskun paikka. 4-4 tilanne. Tämä pitää käyttää hyväkseen. Zahedilla lyönti ei niin toimi nyt niin kuin murskaava 2 ensimmäistä erää. Down hand out 5-4. Karmeaan paikkaan virheet takaa jo asemaa. Silmällä pitäen ja katsotaan miten käy. Jännä nähdä. Hyvin oli liimautuneena kämmen puolelle molempien pelaajien lyönnit.
and out, 5-all. Molemmat puolustivat hyvin ja tuokaan ei niin sanottu hyökkäyslyönti ollut, vaan osui tarkkana puolustuslyöntinä oikeaan kohtaan ja tuota ei saa palautettua. No let. Aivan oikea tuomio teitiltä siinä. Downerin huonoon lyöntiin Zahed sai aivan loistavan onnistumisen stoppariin ja 4 metriä matkaa estelystä huolimatta on liikaan ja tuomio on naulet piste Zahedille. Loistavia linjoja, aivan maalissa pallo, kummalla irtoaa, sitten vaihdetaan jo puolta. Stroke 7-5. Tuosta Zahed olisi voinut työnnä mihin kulmaan tahansa ja Downer lähes mahallaan edessä, niin rangaistuspiste siitä Zahedille. Down 8-5. 8-5. Viimeisiä hetkiä Downerille kääntää ottelu tai Zahed toiselle karsinan toiselle kierrokselle. Down. Ja sieltä pikkupohtista helppo virhe Zahed Mohamedille. Hyvin onnistuu Downer stopparissa. Hyvän lyönnin lisäksi Zahed Mohamed on myös nopea hakemaan palloja. Ja upottaminen on vaikeaa. Mr. Downer. Siellä Downer jo hieman turhautuu tuohon keep your mind. Tilanteeseen. Mr. Downer. Tappioasemasta ja pieni mini-blokki Zahedilta. Ja Downer hermostuu, eli hand out, 7-9. Downer tulistuneena löi aivan täysillä tuonne kämmen nikkiin pallo, ja pallo melkein puhkeaa tuonne nikkiin, sieltä piste. Noita tarvitaan enemmän ottelun voittoon. Mutta niin kuin olin sanomassa, squashissa herrasmiessääntö on se, että lyöntivuorossa oleva pelaaja saa ottaa niin paljon tilaa kuin haluaa, ja vastustajan on väistettävä. Kuitenkin aivan tuommoinen minimaalinen estäminen, jota tuomarin on vaikea nähdä, on usein käytetty ja tuossa Zahed onnistui huomaamattomasti blokkaamaan Downerin pois pallolta ja Downer hermostui. Tuomari ei tuollaista näe, niin Zahedin pelimiesmäinen liike toi sitten pisteen sieltä. Nyt mennään taas tasapäin. Yes, let 8-9. Yes, let left eight, side. 9. Left side. Ja on Downerilla mahdollisuus viedä tämä erä käsiinsä ja silloin on ottelu aivan uudessa tilanteessa. Tärkeitä palloja molempien pelaajien kannalta. Pääseekö kantaan vai viekö suoraan 3-0? On hyvin pallomaalissa Zahedilla. Downer joutuu tekemään hirvittävän määrän töitä joka palloon, että pääsee perille. Ja siihen päälle vielä pitäisi oma tarkka lyönti lyödä.
selostajana melkein toivoisi tämän Zahedin pääsevän pääsarjaan. Kyllä on viihdyttävää peliä katsoa. 10-8. Match ball. Ja nyt 10-8. Ottelupallo. Mohamed Zahed. Aivan rystylinjassa kiinni molempien pelaajien lyönnit. Tuolta on vaikeaa kummankaan hyökätä, mutta sieltä Zahed löytää pienen reijän ja iskee pallon tavoittamattomiin ja 3-0. Seuraava peli.